En olisi uskonut, että päivä alkaa tälleen, mutta aika paljon kiitoksia jaettavana. Että totta kai ensimmäisenä kiitetään iskää ja äitiä, isoveliä Eeroa ja Miikkaa siitä uskomattomasta tuesta, mitä on saanut koko ajan, mutta myös se kilpailuhenkisyys ja miten me ollaan kilpailtu koko ajan. He on puskenut mua eteenpäin tätä kohden. Ja totta kai sitten suuri kiitos myös vaimolle Vernalle. Ihan äärettömästä määrästä tukea, motivoimista ja kodin hoitamista, että mikä on antanut mulle mahdollisuuden sitten treenata ja pelata ja keskittyä koriksen niin hyvin kuin pystyy. Nimiä voisin nimetä vaikka kuinka monta, mutta sanon nyt, he tietää ketä he ovat, mutta että niin seuraamaan joukkuetasolla kaikki valmentajat ja joukkuekaverit, ketkä on puskenut mua eteenpäin, niin iso kiitos heille. Ja myös kanssakilpailijoille, että he on tietämättä motivoinut mua todella paljon ihan nykypäivään saakka. Sitten vaikka nuori urheilija onkin, niin on pyrin antaa kaikkeni urheilulle, niin on siitä huolimatta viettänyt lukuisia tunteja ja pitkiä öitä fysioterapeuttien ja hierojen kanssa. Eli erityiskiitos myös heille, että on pystynyt pitämään kropan sitten kunnossa. Tämä palkinto merkkaa mulle tosi paljon, koska ensimmäisenä koripalloilijana ja on pyrkinyt aina raivaamaan sitä polkua ja näyttämään esimerkkejä, että intohimolla ja kovalla harjoittelulla pystyy saavuttamaan näinkin hienoja asioita, vaikka ei tietenkään uran alkuaikoina tätä lähdetty ehkä tavoittelemaan, mutta hienompia asioita tapahtuu, kun jaksaa harjoitella ja tykkää siitä, mitä tekee. Ja sitten vielä myös, minkä takia kunnioitan tätä niin paljon, niin on se, että tiedostan, miten hienoja esikuvia ja äärettömän kovia urheilijoita Suomesta tulee ihan vuosittain. Ja olla tällä voittajien listalla merkkaa mulle tosi paljon ja se on tosi siisti juttu. Eli eiköhän siinä ollut kaikki, että eiköhän lajirajoista unoheta ne lajirajat ja pyritään viemään suomalaista urheilua eteenpäin. Ja se on mun sanomaan ehkä tässä, että jatketaan hommien tekemistä ja mennään eteenpäin. Ja kiitos ja nautitaan illasta. Are you listening? Damn.